Jos voisitte palata kristinuskon alkuun ja seurata alkuseurakunnan ensimmäistä jumalanpalvelusta, saatatte yllättyä huomatessanne, että se oli hyvin erilainen kuin mitä nykyään kuvittelemme. Ei ollut suurenmoisia temppeleitä, järjestäytyneitä rakenteita tai monimutkaisia rituaaleja, kuten monet luulevat. Oli jotain voimakkaampaa. Yhteisö, joka oli kokoontunut jännityksen, uskon ja muutoksen keskellä, vainojen ja syvien mullistusten ympäröimänä. Tässä videossa saatte tietää, miten nämä kohtaamiset todellisuudessa tapahtuivat, mitä opetettiin, miten ihmiset osallistuivat ja mitkä historialliset elementit on unohdettu tai pehmennetty vuosisatojen saatossa. Pysykää mukana loppuun asti, sillä viimeinen kohta paljastaa alkuseurakunnan perustavanlaatuisen käytännön, joka voi muuttaa täysin näkemyksenne kristillisten jumalanpalvelusten alkuperästä. Tilatkaa kanava nyt, jättäkää tykkäys ja jakakaa video niille, jotka haluavat tuntea raamatullisen historian ilman suodattimia. Miten alkuseurakunnan ensimmäinen Jumalan palvelus tapahtui totuus, jota teille ei kerrottu 50 päivää historian kuuluisimman ristiinnaulitsemisen jälkeen 120 ihmistä piileskeli yhä. Lukitut ovet, hiljaiset äänet, todellinen pelko siitä, että he olisivat seuraavia. Jerusalem kuhisi pyhiin vaeltajia ainakin 15 eri kansakunnasta, mutta tuo ryhmä pysyi näkymättömänä, ahtautuneena yksinkertaiseen taloon, ilman temppeliä, ilman rakennetta, ilman suunnitelmaa. Kukaan siellä ei aavistanut, että seuraavien tuntien aikana syntyisi liike, joka muuttaisi planeetan kasvot. Vuosi oli noin 33 yleistä ajanlaskua. Juutalainen pääsiäinen oli ohitettu hieman yli 7 viikkoa sitten, ja nyt kaupunki valmistautui toiseen suureen juhlaan, Shavuotiin, viikkojuhlaan, jonka kreikkalaiset tunsivat helluntaina. Historian tutkijat arvioivat, että Jerusalem, kaupunki, jossa tavallisesti asui noin 40 000 asukasta, otti tuohon aikaan vastaan 200 000, 300 000 ihmistä. Pyhiin vaeltajia tuli kaikista tunnetun maailman suunnista. Juutalaisia Mesopotamiasta, Kappadokiasta, Pontoksesta, Vähä-Aasiasta, Egyptistä, Libyasta, Roomasta. He puhuivat eri kieliä, pukeutuivat eri tavoin ja kantoivat kaukaisista maista peräisin olevia korostuksia. Mutta he kaikki jakoivat saman isien uskon ja saman päämäärän nousta Jerusalemin temppeliin juhlimaan lain antamista Siinain vuorella. Temppeli oli täysin kolossaalinen rakenne. Herodes Suuri oli sijoittanut 46 vuotta sen jälleen rakentamiseen, muuttaen sen yhdeksi muinaisen maailman vaikuttavimmista rakennuksista. Sen kivet saattoivat olla 12 metriä pitkiä ja painaa satoja tonneja. Pylväskäytävän pylväät olivat yli 12 metriä korkeita. Kulta, joka päällysti osia rakenteesta, heijasti autiomaan aurinkoa niin voimakkaasti, että historioitsija Flavius Josefuksen mukaan rakennukseen oli lähes mahdotonta katsoa suoraan keskipäivällä. Ensimmäistä kertaa saapuvat pyhiinvaeltajat lankesivat usein polvilleen näyn edessä. Kun tämä väkijoukko valtasi kadut, paljon pienempi ryhmä pysyi poissa näkyvistä. Noin 120 ihmistä apostolien tekojen ensimmäisen luvun kertomuksen mukaan. Miehiä ja naisia, jotka olivat seuranneet Jeesus Nasaretilaista hänen 3-vuotisen julkisen toimintansa aikana. Heidän joukossaan olivat 11 jäljellä olevaa apostolia, sillä Juudas Iskariot oli hirttäytynyt petoksen jälkeen. Siellä olivat myös Maria, Jeesuksen äiti, muita naisia, jotka olivat seuranneet häntä Galileasta asti, sekä Jeesuksen veljet, jotka hänen toimintansa aikana eivät olleet uskoneet häneen, mutta olivat nyt ylösnousemuskertomusten jälkeen kokoontuneet sinne. Ajatelkaa tilannetta. Nämä ihmiset olivat todistaneet poikkeuksellisia asioita, parantumisia, jotka uhmasivat kaikkia lääketieteellisiä selityksiä, syntymästään sokeita, jotka näkivät, vuosikymmeniä halvaantuneita, jotka kävelivät, spitaalisia, joiden iho palautui välittömästi, ruuan moninkertaistumista, joka ruokki 5000 miestä, sekä naiset ja lapset, vain 5 leivällä ja 2 kalalla, ja palasia jäi vielä 12 korillista. Sanoja, jotka haastoivat kansakunnan vaikutusvaltaisimmat uskonnolliset auktoriteetit, ja sitten, muutamassa tunnissa, he näkivät kaiken romahtavan. Pidätys keskellä yötä, väärennetty oikeudenkäynti Pilatuksen edessä, ruoskiminen, joka repi lihaa luiden paljastumiseen asti. Roomalainen risti, joka tukahdutti elämän mieheltä, jonka he uskoivat olevan luvattu Messias. Roomalainen ristiinnaulitseminen ei ollut vain teloitus. Se oli laskelmoitua julkista nöyryytystä. Jeesus riippui ristillä noin 6 tuntia, keskipäivästä kello 3 iltapäivällä evankeliumien mukaan. Hänen päänsä yläpuolella kilpi hebreaksi, latinaksi ja kreikaksi ilmoitti syytteen: Jeesus Nasaretilainen, juutalaisten kuningas.
Roomalaiset sotilaat jakoivat hänen vaatteensa keskenään heittäen arpaa saumattomasta viitasta. Ohikulkijat pilkkasivat, uskonnolliset johtajat ivasivat. Jopa hänen rinnalleen ristiinnaulitut rikolliset herjasivat häntä aluksi. Sitten tuli ylösnousemuksen täydellinen shokki. Tyhjä hauta 3. päivän aamuna. 2 metriä leveät kivet, jotka oli vieritetty sivuun. Roomalaiset vartijat, jotka olivat paenneet kauhuissaan. Ilmestymiset, jotka alkoivat naisista ja moninkertaistuivat 40 päivän aikana. Jeesus näyttämässä naulan jälkiä käsissään ja kyljessään. Syömässä paistettua kalaa todistaakseen, ettei hän ollut haamu tai joukkohallusinaatio. Ilmestymässä jopa 500 ihmisen ryhmille kerrallaan, kuten Paavali kirjaisi vuosia myöhemmin kirjeessään korinttilaisille. 500 silminnäkijää. Ei yksityinen näky. Tapahtuma, jonka 100 voivat todentaa. 40 päivän ajan Jeesus jatkoi ilmestymistään, opettaen Jumalan valtakunnasta ja valmistellen heitä johonkin, mitä he eivät vielä kyenneet ymmärtämään. Hän selitti kirjoituksia. Hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään, miten Mooses, profeetat ja psalmit osoittivat häneen. Hän antoi hyvin erityisiä ohjeita. Hän valtuutti heidät tekemään opetuslapsia kaikista kansakunnista. Ja sitten, lopulta, taivaaseen astuminen. Öljymäellä, noin kilometrin päässä Jerusalemista itään, Jeesus antoi viimeiset ohjeet. Älkää lähtekö kaupungista ennen kuin olette saaneet Isän lupauksen. Pyhä henki tulisi heidän päälleen ja he saisivat voiman olla todistajina Jerusalemissa, koko Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Tämän sanottuaan hänet otettiin ylös heidän silmiensä edessä, kunnes pilvi peitti hänet. 2 enkeliä ilmestyi ja sanoi, että samalla tavalla kuin he näkivät hänen nousevan, hän palaisi takaisin. 120 palasivat Jerusalemiin ja kokoontuivat yläsaliin, talon ylemmän kerroksen huoneeseen. Yläsalit olivat yleisiä tuon ajan juutalaisessa arkkitehtuurissa ja niitä käytettiin yleensä juhlaaterioihin ja perhetapaamisiin. Tila oli vaatimaton, todennäköisesti 40-60 neliömetriä. Siellä he pysyivät jatkuvassa rukouksessa, kestävinä yhdessä, odottaen tietämättä tarkalleen mitä odottaa. Kuinka kauan tämä odotus kesti? Raamatun teksti ei yksilöi jokaista päivää, mutta tiedämme, että taivaaseen astumisen ja helluntain välillä oli noin 10 päivää. 10 kokonaista päivää täydellistä epävarmuutta. 10 päivää ilman yliluonnollista ilmiötä. 10 päivää, jolloin he olisivat voineet luovuttaa, palata vanhoihin ammatteihinsa, palata kalastamaan Galileaan, jatkaa entistä elämäänsä. Pietari, Jaakob ja Johannes olivat kokeneita kalastajia. Matteus osasi käsitellä veroja ja taloutta. Kaikilla oli taitoja, joita he olisivat voineet käyttää normaalin olemassaolon rakentamiseen, mutta he eivät tehneet niin. He pysyivät. Ja mitä te tekisitte heidän sijassaan? Lukittuina taloon pelosta samoja auktoriteetteja kohtaan, jotka olivat ristiinnaulinneet johtajanne viikkoja aiemmin, ilman merkittäviä taloudellisia resursseja, ilman dokumentoitua laajentumissuunnitelmaa, ilman organisaatiorakennetta, vain lupaus, jonka on antanut joku, joka ei ollut enää fyysisesti läsnä. Tuona hetkenä vaadittu usko ei ollut abstraktia tai teologista, se oli konkreettista, perustaakseen ylösnousemuksen. Pietari lainaa psalmia 16, joka on luettu kuningas Daavidin nimiin. Sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan, etkä salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Argumentti, jonka hän rakentaa, on yksinkertainen ja täysin murskaava. Daavid ei voinut puhua itsestään, sillä Daavid kuoli, hänet haudattiin ja hänen hautansa on keskuudessamme vielä tänäkin päivänä. Kaikki Jerusalemissa tunsivat Daavidin haudan. Se oli näkyvä, todennettavissa oleva muistomerkki, jota kukaan ei voinut kieltää. Siksi, ollessaan profeetta ja tietäen, että Jumala oli vannonut nostavansa hänen kupeidensa hedelmästä, hänen jälkeläisistään, Kristuksen istumaan valtaistuimelleen, Daavid puhui ennalta Kristuksen ylösnousemuksesta. Pietari jatkaa argumenttinsa rakentamista. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Ylennettynä Jumalan oikealle puolelle ja saatuaan Isältä lupauksen pyhästä hengestä, hän on vuodatanut tämän, minkä te nyt näette ja kuulette omin aistein. Saarnan huipentuma on julistus, joka ei jätä lainkaan tilaa puolueettomuudelle tai välinpitämättömyydelle. Tietäköön siis varmasti koko Israelin huone, että tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsitte, Jumala on tehnyt Herraksi ja Kristukseksi. Herra ja Kristus. 2 sanaa, joilla oli valtava, lähes sietämätön painoarvo tuossa uskonnollisessa kontekstissa. Herra oli arvonimi, jota käytettiin kääntämään Jumalan lausumaton nimi, pyhä tetragrammi YHVH hebrealaisissa kirjoituksissa.
Kristus oli kreikankielinen termi Messiaalle, odotetulle voidellulle, joka palauttaisi Israelin valtaistuimen. Pietari väitti julkisesti, että mies, joka oli teloitettu tavallisena rikollisena viikkoja aiemmin, ei ollut ainoastaan vuosituhansia luvattu Messias, vaan hänellä oli osa itse jumalallisessa identiteetissä. Vaikutus ihmisiin oli välitön ja syvällinen. Teksti sanoo, että kuullessaan tämän he saivat piston sydämeensä. Käytetty kreikan kielen sana katanusso viittaa johonkin sellaiseen kuin lävistetyksi, läpipistettynä tai lävistettynä olemiseen. Kyseessä ei ollut vain älyllinen suostumus teologiseen teesiin. Se oli vakaumus, joka tunkeutui syvälle olemuksen ytimeen. Väkijoukosta spontaanisti noussut kysymys paljastaa aidon epätoivon: veljet, mitä meidän pitää tekemään? Se ei ollut etäistä teologista uteliaisuutta. Se oli kiireellinen, epätoivoinen vastausten etsintä ilmoituksen edessä, joka oli purkanut kaikki heidän aiemmat varmuutensa. Pietari vastaa selkeillä ja käytännöllisillä ohjeilla. Kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä lupaus kuuluu teille, teidän lapsillenne ja kaikille, jotka kaukana ovat, niin monelle kuin Herra, meidän Jumalamme kutsuu. Kaste ei ollut täysin uusi kristillinen keksintö, se oli juutalainen rituaalisen puhdistautumisen käytäntö, erityisesti pakanaproselyyteille, jotka kääntyivät juutalaisuuteen. Mutta tässä se saa radikaalisti uuden merkityksen: julkinen samastuminen Jeesukseen, ristiinnaulittuun, joka nousi kuolleista. Juutalaiselle tämän tekeminen Jerusalemissa viikkoja ristiinnaulitsemisen jälkeen, samojen uskonnollisten ja roomalaisten viranomaisten ollessa yhä vallassa, ei ollut tyhjä tai helppo symbolinen ele. Se oli julkinen julistus, joka saattoi maksaa hengen. Silti teksti kertoo, että sinä päivänä kastettiin noin 3000 henkeä. 3000 yksilöllistä päätöstä, jotka tehtiin muutamassa tunnissa. 3000 ihmistä, jotka astuivat kasteen vesiin julkisesti, todistajien edessä, omaksuen uuden identiteetin, joka erotti heidät väestön enemmistöstä. Miten oli mahdollista kastaa 3000 ihmistä yhdessä päivässä? Jerusalemissa oli useita rituaalialtaita, nimeltään mikvot, hajallaan ympäri kaupunkia, erityisesti temppelin läheisyydessä. Näitä altaita käytettiin puhdistautumiseen ennen juhlia. Apostolit ja muut uskovat käyttivät todennäköisesti useita näistä paikoista samanaikaisesti. Mutta se, mitä tapahtui kasteen jälkeen, on yhtä merkittävää kuin itse yliluonnollinen tapahtuma. Apostolien tekojen 2. luku, jakeet 42-47, kuvaa elämäntapaa, joka nousi tuosta historiallisesta päivästä. Ja juuri tässä kohtaamme totuuden, jota monet eivät kerro varhaisseurakunnan ensimmäisestä Jumalan palveluksesta. He pysyivät apostolien opetuksessa, yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa pysyivät. Kreikan sana proskartereo osoittaa horjumatonta jatkuvuutta, päivittäistä johdonmukaisuutta, jatkuvaa pysyvyyttä. Kyseessä ei ollut hetkellinen emotionaalinen innostus, joka jäähtyi muutaman viikon kuluttua uutuuden viehätyksen kadottua. Se oli tietoinen uuden yhteisöllisen elämäntavan rakentaminen. Apostolien opetus tarkoitti jatkuvaa ja intensiivistä suullista opetusta. Painettuja uusia testamentteja ei ollut olemassa. Ei ollut standardoitua oppimateriaalia. Ei ollut seminaareja tai teologisia kouluja. Oli vain niiden miesten ja naisten elävä muisto, jotka olivat fyysisesti vaeltaneet Jeesuksen kanssa 3 vuotta, kuulleet hänen opetuksensa suoraan hänen suustaan ja todistaneet hänen ihmeitään omin silmin. Tämä arvokas tieto välitettiin ihmiseltä toiselle, toistettiin päivittäin, painettiin huolellisesti mieleen ja sisäistettiin syvästi. Yhteys meni paljon pidemmälle kuin kohteliaat tervehdykset viikoittaisten kokousten jälkeen. Kreikkalainen teksti käyttää sanaa koinonia, joka merkitsee aktiivista osallistumista toistensa elämään, todellista resurssien jakamista ja jatkuvaa läsnäoloa. Ensimmäiset kristityt eivät kokoontuneet vain ohjelmoituihin uskonnollisiin tapahtumiin. He elivät yhdessä täysin integroituneina. He tiesivät, mitä toistensa perheissä tapahtui. He tunsivat tarpeet, ilot ja päivittäiset taistelut. Leivän murtaminen viittaa todennäköisesti yhteisiin aterioihin, joihin sisältyi Herran ehtoollisen vietto, muistaen Jeesuksen viimeistä ateriaa opetuslastensa kanssa ennen ristiinnaulitsemista. Yhdessä syöminen oli olennainen osa palvontaa. Pyhän ja arkisen, hengellisen ja aineellisen välillä ei ollut jyrkkää eroa. Pöytä oli yhtä lailla palvonnan kuin ravinnon paikka. Rukoukset viittaavat sekä rakenteellisiin yhteisiin rukoushetkiin
että jatkuvaan yksilölliseen Jumalan etsimiseen. Ensimmäiset kristityt kävivät edelleen temppelissä juutalaisuuden asettamina rukoushetkinä kello 9 aamulla, keskipäivällä ja kello 3 iltapäivällä. Mutta he rukoilivat myös kodeissaan, luoden hengellisyyden, joka ei riippunut yhdestä pyhästä paikasta tai ammattimaisista välittäjistä. Teksti jatkaa kuvaten jotain vielä radikaalimmin vastakulttuurista. Kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkea yhteisenä. He myivät omaisuutensa ja tavaransa ja jakasivat ne kaikille sen mukaan, kuka mitäkin tarvitsi. Suhteuttakaamme, mitä tämä todella tarkoitti päivittäisessä käytännössä. Ensimmäisen vuosisadan Jerusalem oli yhteiskunta, jossa oli valtavia taloudellisia eroja. Joillakin oli sukupolvien ajan perittyjä maita, arvokkaita kaupunkikiinteistöjä ja vuosikymmenten aikana kertyneitä taloudellisia resursseja. Toiset elivät toimeentulon äärirajoilla, riippuvaisina epävarmasta päivätyöstä tai temppelin järjestämästä hyväntekeväisyydestä. Ja nyt ihmiset sosiaalisen asteikon molemmista päistä astuivat samaan yhteisöön, istuivat samaan pöytään ja kutsuivat toisiaan veljiksi. Yhteisön vastaus ei ollut perustaa hyväntahtoisen eliitin hallinnoimaa hyväntekeväisyysrahastoa. Se oli paljon syvällisemmin mullistavaa. Omistajat myivät vapaaehtoisesti sen, mitä olivat kerryttäneet, ja jakoivat arvon tarvitseville. Kriteerinä ei ollut laskettu suhteellinen osuus tai prosentuaalinen kymmenys. Se oli kollektiivisesti arvioitu todellinen tarve. Tämä ei tarkoita, että kaikista tuli yhtä köyhiä pakotetun tasapäistämisen myötä. Teksti sanoo selvästi, että he jakoivat kunkin tarpeen mukaan. Se, joka tarvitsi enemmän, sai enemmän. Se, joka tarvitsi vähemmän, sai vähemmän. Se, joka ei tarvinnut, ei ehkä saanut mitään aineellista, vaan antoi muille. Organisoiva logiikka oli aito huolenpito toisesta, ei keinotekoinen määrätty yhdenmukaisuus. Mitä tämä maksoi niille, joilla oli merkittävää omaisuutta? Maat Jerusalemissa ja sen ympäristössä olivat huomattavan arvokkaita sen ajan kiinteistömarkkinoilla. Kohtuullinen talo kunnollisella paikalla saattoi vastata tavallisen työläisen monen vuoden palkkaa, ja oli ihmisiä, jotka luopuivat näistä kertyneistä omistuksistaan, ei ulkoisen painostuksen tai laillisen velvoitteen vuoksi, vaan syvästä sisäisestä vakaumuksesta, että yhteisö oli tärkeämpi kuin yksilöllinen kerryttäminen tulevaisuutta varten. Apostolien tekojen 4. luku mainitsee erityisesti esimerkillisen tapauksen Joosefista, leeviläisestä Kyproksen saarelta, jolle apostolit antoivat lisänimen Barnabas, mikä tarkoittaa lohdutuksen poikaa tai rohkaisun poikaa. Hän omisti maatilan, myi sen kokonaan ja laski koko summan apostolien jalkojen juureen jaettavaksi. Yksi ainoa yksilö valitsi uhrata tulevan taloudellisen turvansa tukeakseen ihmisiä, jotka hän oli vasta viikkoja aiemmin kohdannut. Mutta varhaisyhteisö ei ollut utopia ilman jännitteitä tai konflikteja. Sama apostolien tekojen kirja tallentaa rehellisesti 5. luvussa häiritsevän tapauksen Ananiaksesta ja Safirasta, pariskunnasta, joka myi omaisuuden, mutta piti salaa osan hinnasta itsellään väittäen julkisesti antaneensa kaiken. Kun Pietari, joka sai tavalla tai toisella tietää valheesta, kohtasi heidät erikseen, molemmat kuolivat äkillisesti. Episodi paljastaa, että huolimatta radikaalin anteliaisuuden korkeasta ihanteesta, hyvin inhimillinen kiusaus näyttää enemmältä kuin mitä oli aidosti valmis antamaan, oli olemassa yhteisön alusta alkaen. Palaten yhteisön päivittäiseen elämäntapaan, apostolien tekojen 2. luku jatkaa kuvausta. He pysyivät päivittäin yksimielisesti temppelissä, mursivat leipää talosta taloon ja nauttivat ateriansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella, ylistäen Jumalaa ja ollen koko kansan suosiossa. Ja Herra lisäsi päivittäin heidän joukkoonsa niitä, jotka pelastuivat. Päivittäin, ei viikoittain kuten synagogissa tai kuukausittain kuten joissakin juhlissa. Joka päivä oli julkinen kokous temppelissä, pylväskäytävissä, joissa kuka tahansa juutalainen saattoi opettaa. Joka päivä oli yhteisiä aterioita jäsenten kodeissa. Varhaiskristillinen usko ei ollut viikonloppusitoumus, joka sovitettiin muiden toimintojen väliin. Se oli näiden ihmisten koko elämän keskeinen organisoiva rakenne. Ilmaisu talosta taloon on historiallisesti ratkaiseva. Ei ollut yhtä ainoaa virallista kokouspaikkaa. Yhteisö levittäytyi orgaanisesti useisiin asuntoihin Jerusalemin eri kaupunginosissa. Pienemmät ryhmät kokoontuivat eri puolilla kaupunkia, luoden hajautetun verkoston, jota olisi paljon vaikeampi tunnistaa ja tukahduttaa kuin organisaatiota, jolla on yksi päämaja ja näkyvä johto. Entä tunnusteot ja ihmeet? Teksti mainitsee toistuvasti, että apostolit tekivät yliluonnollisia ihmeitä, jotka herättivät kunnioittavaa pelkoa Jerusalemin väestössä.
parantumisia tapahtui julkisesti ja ne olivat kenen tahansa tutkittavissa. Apostolien tekojen 3. luku kuvaa yksityiskohtaisesti syntymästään saakka ramman miehen parantumisen temppelin portilla, jota kutsuttiin kauniiksi. Hän oli yli 40-vuotias ja henkilökohtaisesti tunnettu kaikille, jotka kävivät säännöllisesti tuossa paikassa, sillä hän oli kerjännyt siellä päivittäin vuosikymmenten ajan. Pietari ja Johannes olivat nousemassa temppeliin kello 3 iltapäivärukoukseen, kun mies ojensi kätensä pyytäen rahaa. Pietarin vastaus jäi historiaan. Hopeaa ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen, nasaretilaisen, nimessä nouse ja käy. Mies parantui välittömästi, hänen nilkkansa ja jalkansa vahvistuivat yli 4 vuosikymmenen surkastumisen jälkeen. Hän astui temppeliin kävellen, hyppien ja ylistäen Jumalaa suureen ääneen, ja väkijoukko, joka oli tuntenut hänet aina, oli täysin tyrmistynyt. Tämä julkinen ja kieltämätön ihme herätti niin paljon huomiota, että Pietari käytti tilaisuutta hyväkseen saarnatakseen jälleen Jeesuksesta, ja välitön seuraus oli molempien apostolien vangitseminen temppelin viranomaisten toimesta. Se on ensimmäinen historiallinen merkintä virallisesta vainosta syntyvää kirkkoa vastaan, mutta se ei varmasti jäisi viimeiseksi. Kun heitä kuulusteltiin suuressa neuvostossa, samassa korkeimmassa oikeudessa, joka oli tuominnut Jeesuksen viikkoja aiemmin, Pietari ja Johannes osoittivat yliluonnollista rohkeutta, joka yllätti jopa heidän paatuneimmat syyttäjänsä. Teksti huomioi erityisesti, että uskonnolliset johtajat ihmettelivät huomatessaan, että he olivat kouluttamattomia miehiä, joita pidettiin oppimattomina ja tietämättöminä tuon ajan tiukkojen akateemisten standardien mukaan. Mutta he myös tunnistivat selvästi, että he olivat olleet Jeesuksen seurassa ja että jokin tuossa kanssakäymisessä oli muuttanut heidät täysin. 2000 vuotta myöhemmin yli 2 miljardia ihmistä ympäri maailmaa kokoontuu yhä viikoittain sen vuoksi, mitä tapahtui tuona aamuna Jerusalemissa. Valtavia temppeleitä, joihin mahtuu kymmeniä tuhansia. 1000-vuotisia katedraaleja, joilla on vuosisatojen historia. Kulmakirkkoja köyhissä kaupunginosissa. Tilapäisiä saleja sota-alueilla. Yksityiskoteja maissa, joissa usko on kriminalisoitu. Kaikki, aivan kaikki, juontavat juurensa tuohon yksinkertaiseen huoneeseen, jossa 120 ihmistä päätti odottaa yhdessä lupausta. Jerusalemin temppeliä ei enää ole. Roomalaiset sotajoukot tuhosivat sen täysin vuonna 70, alle 4 vuosikymmentä helluntain jälkeen. Sen monumentaaliset kivet revittiin irti yksi kerrallaan, juuri kuten Jeesus oli profetoinut sanoessaan, ettei kiveä jäisi kiven päälle. Uhrijärjestelmä, joka oli toiminut yli 1000 vuotta, lakkasi lopullisesti. Aaroniin palautuva pappissuku hajosi ja menetti tehtävänsä. Tuohon fyysiseen rakennukseen keskittynyt juutalainen uskonto ei voinut enää koskaan toimia samalla tavalla, mutta helluntaina syntynyt yhteisö ei riippunut temppelistä ollakseen olemassa. Alusta alkaen se oppi kokoontumaan tavallisissa kodeissa, kantamaan uskoaan minne ikinä se menikin ja olemaan olemassa ilman arkkitehtonista rakennetta, jonka armeijat voisivat tuhota. Kun Jerusalem lankesi liekkeihin, kristityt olivat jo vakiinnuttaneet asemansa Roomassa, Aleksandriassa, Antiokiassa, Efesoksessa, Korintissa ja 10 muissa Rooman valtakunnan kaupungeissa ja sen rajojen ulkopuolella. Ehkäpä tuon ensimmäisen Jumalan palveluksen suurin perintö ei ole upeissa rakennuksissa tai monimutkaisissa instituutioissa, jotka kehittyivät seuraavien vuosisatojen aikana. Se on syvästi radikaalissa ajatuksessa, ettei Jumala asu vain ihmiskäsin rakennetuissa temppeleissä, olivatpa ne kuinka vaikuttavia tahansa. Että hän voi ilmestyä voimallisesti tavallisessa kodissa, tavallisten ihmisten keskuudessa, näennäisen tavallisena päivänä. Että todellinen kirkko ei koskaan ollut maantieteellinen paikka tai arkkitehtoninen rakennus. Se on aina ollut elävä läsnäolo. Noilla ensimmäisillä kristityillä ei ollut kirkollisia menettelytapaoppaita. Heillä ei ollut vuosisatojen kertynyttä traditiota, josta kysyä neuvoa epäilyksen hetkinä. Heillä ei ollut institutionaalista takeita selviytymisestä tai laillista suojaa. He eivät tienneet, tultaisiko heidät vangitsemaan, ruoskimaan, kivittämään tai ristiinnaulitsemaan seuraavalla viikolla. Heillä oli vain toisensa, elävä muisto Jeesuksesta ja horjumaton vakaumus siitä, että ristiinnaulittu mies oli todella noussut kuolleista ja muuttanut aivan kaiken. Ja se riitti sytyttämään koko maailman ja muuttamaan ihmiskunnan historian kulun ikuisesti.